sain nukkua tosi pitkään tänään. Ja mä oon nyt vielä vähän tämmöisessä aamuluukissa, vaikka kello on jo kohta 12. Isla on leikkimässä naapurissa ja Tommin äiti tulee meille kohta vahtiin lapsia, niin me saadaan laittautua rauhassa. Koska me lähdetään tänään ulos ja me ollaan viimeksi käyty ulkona ennen Tomaksen syntymää, eli yli puoli vuotta sitten. Joten on korkea aikakin jo käydä jossain. Tänä on Inspiration Blog Awards ja mä oon siellä ehdolla arjen sankarikategoriassa. Ja siinä on tosi kovat vastukset, joten mä oon innoissani siitä, että mä ylipäätään oon siinä ehdolla, vaikka mä voittaisikaan. Ja tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Akon kanssa. Mä vuokrasin tällaisen Katri Niskasen mekon ja tää on tosi kaunis. Tää laskeutuu tosi kauniisti tää kaulaukko ja sitten tässä on tällainen halkio, mikä tuo tähän tämmösen pienen twistin. Mä tykkään tosi paljon. Mut näette tän sitten mun päällä, et miltä se näyttää. Ja sit tässä on vähän asusteita ja tällaista pientä ylimääräistä. Mä käytän aika harvoin korkkareita ja mä halusin tänäänkin sit laittaa jotain tosi mukavaa päälle, joten mä valitsin sitten tällaiset balleriinat ihan tosi kevyellä korotuksella. Mulle mukavuus on tosi tärkeää ja mä tiedän, että me tullaan todennäköisesti seisomaan tosi paljon tänään. Nyt mun pitäisi vielä valita korut ja alkaa sit pikkuhiljaa jo laittautua. Mun piti nää laittaa tänään, mutta mä en löydä tätä toista korvista mistään, joten pitää keksiä jotain muuta, mutta nää olisi ollut tosi nätit. Siis mulla ei ole ollut finnejä monen kuukauteen, mutta tietenkin just nyt mulla tuli sitten tohon yksi finni. Mä oon käyttänyt Akon tällaista yön yli pidettävää hoitoa siinä nytten koko viime yön. Ja mä ajattelin, että mä laitan sen vielä hetkeksi tohon vaikuttamaan ennen kuin mä menen suihkuun. En mä tiedä, onko se vähän epätoivoista, mutta ainakin mä oon tehnyt parhaan nytten. Mä yleensä laittaudun tässä mun kampauspöydän ääressä, mutta nyt se on ihan lapsiperheen valtaama. Siellä on kylpylelut ja shampoot ja kaikki. Et mä en jaksa siivota sitä, joten mä laittaudun sit tossa vessan peliessä. Onnistui vaan ärsyttää tätä entisestään, että oli äsken ihan ok, mutta nyt se on pahempi. Mä nypläsin sitä, joten mä laitan siihen tällaista Spotlessin 2-in-1 hoitavaa geeliä. Mä toivon, että se vähän rauhoittaisi sitä ennen kuin mä alan meikkaamaan. Näitä saa muuten vaan apteekeista, jos ootte kiinnostuneita ostamaan. Mä laitoin vielä hetkeksi tohon, mut mun on nyt pakko alkaa laittautua, ettei tuu kauhea kiire. Toimistolle Etkoille, joten eiköhän mennä sisään. Meidän pitäisi käydä useammin yhdessä ulkona, mutta sitä ei ehkä aikaisemmin oikein ole sit kaivannutkaan, että tämä vauvan ensimmäinen puoli vuotta on vaan hujahtanut kauhean nopeasti ohi. Silti siitä parisuhteen laatua jästäkin olisi tärkeää pitää huolta, eikä vaan panostaa siihen itsenäiseen aikaan kodin ulkopuolella. Tukiverkoston arvo sitten taas painottuu tällaisissa asioissa tosi paljon. Tässäkin sarjassa siis 3 ehdokasta ja nyt mä paljastan nämä ehdokkaat. The Real of Maria! Vaikka voitto ei tullutkaan tähän osoitteeseen, niin se yllätti mut ihan totaalisesti. Siellä oli niin kovat vastustajat, että mä en olisi ikinä uskonut, että mä pääsen toiselle tai kolmannelle sijalle. Et se oli jotenkin, se oli mukavaa, tosi mukavaa. Mutta ennen kaikkea oli tosi mukavaa olla yhdessä Tommin kanssa ulkona. Me ei olla niin pitkään aikaan oltu, että oli älyttömän rentouttavaa päästä käymään jossain kahdestaan. Me jouduttiin tulla aika aikaisin kotiin, koska Tommin äiti joutui lähteä nyt yöllä ajamaan takaisin kotiin päin. Se on ihan ok, koska me ollaan totuttu ottaa tosi iisisti aina, että me ei olla oikeastaan hirveästi se, tai me ei olla sellaisia bilettejä, jos näin voi sanoa. Et me tykätään kyllä käydä ulkona pelaamassa ja keikoilla ja näin poispäin, mutta tollaset yökerhotilanteet ei ehkä ole ihan se meidän juttu. Mä en oikeastaan itse henkilökohtaisesti hirveästi tykkää ihmispaljouksista, että keikat on ehkä semmoinen ainoa poikkeus. Ja me oltiin 3 vuotta sitten tuolla kaalassa viimeksi ja mä muistan, että mä silloin ajattelin, että me ei osallistuta tähän enää uudestaan tai ei ehkä tulla sinne enää toisena vuonna, ellei mä oon joskus itse ehdolla. Ja nyt mä olin ehdolla, joten mentiin, niin oli kyllä mukavaa. Oli kiva nähdä tuttuja. Noista peukkuyleisöistä tykkäsit mun kaala-asusta ja kommentoit tuohon alas
Onko teidän perheessä järjestetty, miten parisuhteen laatu aikaa ja oletteko te kokenut sille tarvetta pikkulapsiarjessa? Ja muista tilaa mun kanava ja painaa tilannepiverästä kelloa, niin saat aina ilmoituksen uudesta videosta. Ja mä nähdään seuraavalla videolla. Moi moi! Harvinaislaatuisesti saat syödä keskellä lattiaa tabletin ääressä päiväruuan. En tiedä, milloin olisin viimeksi syönyt päivälliseksi sipsiä ja salaattia. En varmaan ikinä. Tämä ainakin on mielenkiintoinen.